Kiinnostaako oppia uutta? Sukelletaan vedenpuhdistuksen saloihin ja selvitetään, mitä eroa on osmoosilla ja käänteisosmoosilla. Osmoosi on luonnon tapa tasapainottaa. Prosessissa vesi siirtyy puoliläpäisevän kalvon läpi vähemmän väkevän liuoksen puolelta väkevämmän liuoksen puolelle. Esim. Kasvit imevät vettä juurilla maaperästä osmoosin avulla. Käänteisosmoosi kääntää homman päälailleen. Brainteisosmoosi on keinotekoinen prosessi, jossa vettä pakotetaan puoliläpäisevän kalvon läpi väkevämmästä liuoksesta laimeamman puolelle käyttämällä korkeaa painetta. Prosessilla poistetaan vedestä epäpuhtaudet ja suolot. Tiesitkö? Käänteisosmoosi voi poistaa jopa 99% kaikista epäpuhtauksista. Käänteisosmoosilaitteisto on täydellinen vedenpuhdistusjärjestelmä esimerkiksi mökeille, jahdeille ja purjeveneille tai paikoissa, missä tarvitaan puhdasta vettä. Mutta tilaa on vähän.